Kyllä varmaan tieteen laitos oli ikään kuin entiteettinä mulle tuttu jo opintojen alkuvaiheesta, eli 90-luvulta. Mutta ei mulla ollut minkäänlaista kontaktia sinne, eikä mitään aavistustakaan, että mitä siellä kenties tehdään, jos jotakin. Sitten vuosia myöhemmin elettiin vuotta 2004, ja mä tutkin itse, koska mä oon keskiajan historian tutkija ammatiltani, niin mä tutkin ensimmäistä Suomessa kirjoitettua ja suomalaisia varten kirjoitettua latinankielistä Pyhän Henrikin legendaa, joka kirjoittiin 1200-luvun lopussa Turussa. Pointti oli se, että kun elettiin keskiaikaa ennen kirjapainotaidon keksimistä, niin kaikki kopioitiin käsin. Ja kun kopioidaan käsin, niin jokainen tietää, että silloin syntyy kauheasti virheitä, tahattomia virheitä, tahallisia virheitä, eli teksti muuttuu. Ja sen seurauksena kaikki ne tekstin eri versiot, jotka meille on säilynyt sieltä, niin ne on uniikkeja. Eli jos meillä vaan olisi keino katsoa, että miten ne virheet on syntynyt, miten ne virheet on kasautunut, niin me saataisiin tietoa siitä, että miten se teksti on aikanaan kopioitu, ja sitten kun me pystytään erilaisin kriteerein, siis ulkoisin kriteerein ja sisäisin kriteerein katselemaan, että missä ne tekstiversiot on laadittu, niin me pystytään pinpointtaamaan ne kartalle ja aikaan. Ja jos me vielä saadaan tämä ikään kuin aikajärjestys, että missä järjestyksessä ne tehtiin, niin me saataisiin ihan mielettömän kiinnostavaa tietoa siitä, että miten tämä keskeinen Suomen tärkein teksti, tavallaan Suomen luomiskertomus, miten se aikanaan levitettiin sitä kenties jotenkin tahallisesti Ruotsiin päin tai jonnekin muualle päin. Ja mä nyt sitten käytin innoissani näitä antiikkisia menetelmiä, joita tosiaan meidän tieteen alalla historian tutkimuksessa on käytetty hyvinkin 2000 vuotta. Ja saimme nyt jotain osviittaa siitä, että minkälainen tilanne siellä olisi ollut, jonkinlaisia vastauksia, mutta samaan aikaan mä huomasin, että entäs nyt on järjen häivääkään. Että mä käytän sellaisia menetelmiä, jotka on 2000 sitten ollut jotenkin kuuminta hottia. Että täytyyhän tähän olla joku fiksumpi keino, että saa luotettavampia tuloksia ja saa nopeammin tuloksia. Ja katsoin, että no täällä on joku tällainen tieteenkäsittelytieteen proffa, Petri Myllymäki, kuulostaa luotettavalta tyypiltä, että mäpä soitan sille. Mä esitin ongelmani ja se oli heti ihan innoissa, että joo, kuulostaa hyvältä, että eiköhän mitään kräkätä. Että mulla on tällainen silloin vielä tohtoriopiskelija Teemu Ruus, joka on just vähän tämän kaltaisiin ongelmiin keskittynyt. Että puhukaa vaikka sen kanssa. Ja loppu on siinä mielessä historiaa, että sitten me hyvin nopeassa tahdissa pystyttiin kehittämään ihan uudenlaisia menetelmiä, joiden avulla muun muassa tällaista ongelmaa, että miten tekstejä on kopioitu toisistaan, niin pystytään tutkimaan. Ja kehitettiin tällainen RHM-algoritmi, joka näki päivänvalon varmaan 2005. Ja se on edelleenkin ihan cutting edge-algoritmi, kun tutkitaan keskiaikaisten tekstien kopioimishistoriaa. Ja sitä voi myöskin soveltaa moneen muuhun alaan. Et tosi mainio saavutus, että tällainen algoritmi kehitettiin. Antiikin roomalaiset sen tiesivät, että 50-vuotiaasta alkaa vasta oikea fiksun ihmisen elämä. Eli parhaat onnittelut tieteenkäsittelytieteen laitokselle. Nyt on aika astua vielä suurempiin saappaisiin ja tehdä vieläkin suurempia tekoja. Onneksi olkoon.